Raatukaisen moottoripyöräpäiväkirja. Päivä 12. Lauma tuli just safkaamaan tonne ja älä sano, että ne kävelee nyt tänne päin, ei mitään safkaa. Mihin te olette menossa? Näkee pitäisi polttaa pesää tuosta. Prätkä on tuolla. Ne lähtee takas tuonne alarinteeseen. Ei morjesta pöytää, että... Se on todella siisti elementti tässä pelissä, että täällä on oikeasti niin kuin ripoteltu noita friikkereitä pienissä porukoissa ja yksittäin vähän sinne sun tänne. Sitten täällä oikeasti vaeltaa niin kuin villieläinlaumojen tavalla nyt tommosia järkyttävän kokoisia. Gotta be close to a nest. I can smell it. There's another nest. Let's burn it up. Anna tähän lauman kävellä vielä hetki ja mahdollistetaan se sillä. Otetaan tästä vielä kaikki, mikä irti lähtee. Kohta ei ole aikaa nimittäin jää tähän luuttimaan. Paitsi, että tuo radiomasto kyllä kiinnostus. Siellä se vetää. Tuo on kyllä joku pienempi osa sitä. Se on vielä parempi, jos teitä on samanlainen jengi jossain selän takana kohta ottamassa. Katsotaan sitä draw distancea ihan nopeasti. Joo. Ihan jees. Aivan jees. Sitten tuo masto kahtoo tuosta ihan ensin. Ellei se nyt, ei se kyllä anna mitään tehtävää sitten, kun tuo pesä on poltettu. Vai antaako? Mars Weeder, annetaanhan. Pistetäänhän kuule haisemaan tuosta. Mä en mihinkään ole kiirettä. Oho, sehän tuli sopivalla hetkellä. Come on! Oh shit, painoin ohi. Enää sanoa, että se lauma tulee tuolta. Oh fucking hell. Sä ajattelee niinku oikeesti aika... Nyt käy huonosti. Nyt käy todella huonosti. Juokse, juokse, Peter. Sä et ole koskaan juossu, niin nyt kuollaan. Shit. Etkö sinä jo kuollut? Uhuh. Kyllä. Lauma tuli takaisin. Onneksi oli pateja mukaan. Se oli siisti. Se oli pelottavaa, mutta se oli siisti. Pieni ensikohtaminen. Kyllä joo, stamina loppuu aivan saman tien. Sitten kun stamina loppuu, niin sitten ollaan niinku... Nyt ollaan viimeistään todella kuseessa. Tähän bounty-korvat talteen ja otetaan täältä myös tuo. Jokos meillä nyt on sitä... Näin, minä tiedän, kun ei mulla ole sitä koko jalkajousta mukaan. Tää kyllä ehkä ottaa se nyt kuitenkin tuohon arsenaaliin ja vaihtaa sitten sniperiin, kun on oikeasti semmoinen tehtävä, että sitä selkeästi voi hyödyntää. Saatko sinä nyt mies tallennettua? Nyt on ollut jo vähän kaikennäköistä hässäkkää tässä. Pitäisköhän se lähtee? Tähän tämä kertoo. Voitais käydä vähän ostaa niitä siluja vaikka. Missä mä sen bensakanisterin näin? Se oli siellä Nero-omestassa. No niin, olokko.
se montaa kymppiä maksaa. Minkälaisia susia on tuolla metsän puolella, niin tähän täällä on täällä jotain puumia varmaan tähän. Onko täällä kettää? Onko täällä monta kissiä? Siellähän kuulostaa, että siellä on kunnon fiesta menossa. Hittoja, mulla ei ole yhtä. Pikku paniikki. Äskeisessä tilanteessa johti siihen, että kaikki molotovit lentivät. Miten sinä et kuole? Saatiin se yks molotovia. Scrappiäkin pääsi. Mikä siellä on? Mähän sanoin. Mitäs minä sanoin? Susiahan siellä vaihtuu. Etkä kyllä hyppää tänne. Et kyllä lähe mihinkään. Nyt tulee tänne. Perskeles. Ja johdatteli meidät sopivasti myös Crapin luoksi, eikö sinä? Ei jumalauta, nyt tää on huonosti. Koita nyt osua tuohon. Okei, here we go. Mä sanon. Ihan niin kuin minä jättäisin vielä lihatkin tästä. Kyllä on vaarallinen meistä. Tuo yhden horden tuossa näki, vaikka sen pieni olikin, mikä meidän kimppuun kävi. Paistaisi kuumottamaan vähän enemmän nämä riikkereiden äänet. Koskaan tiedä, minkälainen löyssi siellä on. On kyllä siisti ajella täällä. Nyt pölyää hiekkari. Kunnon crossilata. Siellä on tunneli. Ei haluta kyllä nyt vielä ainakaan sinne. Varmaan pitää... Oho! Katoa. Oho, pääsee oikein maisemiekin katselemaan. Otetaan nyt karttaa ihan kunnolla tässä vaiheessa. Täällähän me on jo käyty. Otetaan pateja, kun niitä on mennyt. Katsotaan, tuleeko tuo yksi hullu vielä päälle. Dear Cross, guess you don't gotta be worried about traffic no more. Pimpattu kakkosen onni jo onni. Sillähän me pärjätään oikein mainiosti. Mitäs kukkia sun tää? Mayweed.
lopinkoja niin kaukana, että kehtäisi yrittää. No niin, nyt rupeaa näyttää tutulta. Hän näytti se vähän jo äskenkin paikka, mutta nyt ihan viimeistä. Aika kaukana oli se viimeinen pesäkin, tossa oli ensimmäistä. Ihan siisti kyllä tuokin, että joutuu tekemään vähän duunia, että ei ole aina vain yksi rykelmä kolme mökkiä vierekkäin tässä. Not just someone, it's me. Here for your bike? Kyllähän tota voisi vähän ehostella. Pikkusen rupeaa työntämään savua, nyt kyllä hoidetaan rahalla. Oh, you're out of gas. Niin loppuuko mulla bensakin sopimusta? There you go. See ya. Missä sen teidän... Niin se ei ole merchant, kun pitäisi etsiä se bounty-tyyppi. Tällä oli joku tehty. Annahan palaa. Camp jobs. Encampment leaders often contract out work they need done. Completing these missions and jobs rewards you with encampment trust and credits. Listen for radio calls to find out when a new mission or job is available. Deke, you ever ride with a drifter, scars all over his face, carries a tire iron, goes by the name of Limbo? Don't know him. He came into camp yesterday to turn in some bounties, have a few drinks. Seems like he didn't leave until early this morning. Well, Tuck, I don't run security here, so why don't you just tell Alki about that? He beat a man, Deke, and a woman, to death, Bowman and Hewitt. Her face was so smashed in, you couldn't tell it was her. Hewitt... Maria, right? Jesus. This asshole, Limbo. He's a local. Alki says they've set up shop at the old Forest Service watchtower on the east slope of Three Finger Jack. Yep, I know where it is, and, I'll handle it. I thought you might. Sounds like action. Nice and bloody. Oh, tonne suunta. Noniin, kerros mulle nyt sitten seuraavaksi, että... Ja kyllä tässä kartassa mulle mitään kerro. Missä on teidän bounty-tyyppi? Hey, man. Hey, what's going on? Mechanic. Täällä näyttää olevan joku teurastajan pöytä. Hey, I haven't seen Boozer around much lately. Yeah, he's around. I guess he's just been doing more work for Copeland lately. You tell him I said get off his ass and do some work for me. Yeah, I'll let him know. Sure. See you again. Yeah. Tää taas vielä se Alki täältä. How's it going? Hey, what's up? Ei tässä kummempi. Eikö sulla nyt mitään? Tää oikein mulle vielä anna mitään, pitää päästä seuraavalle tierille tässä hommassa. Ammo full, refill. Need anything else? Can I get anything else for you? Alapaku saippu. Nyt muistapas tämä asia. Supers made for an old oil field found a medium vehicle works on primary weapons. Mutta ei special weapons, fuck. Sekin Trustable 2 kyllä antaa paljon kaikkea herkkuja. Here you go. Come by if you still need something. Saha AK:hon ja. Okay. Yeah, later. Understand. No. Näyttää kun on tommoselle paintball-aseelle. Hey, what do you need? En mitään mahtaa, mun prätkän tosta ja... Ai sä haluu, no, niin. Tätä mihin käppäästä. Noin. Hey man. Tääkin vaan täällä leirissä pystyy ajelemaan.
Let me get the gate. Enemmän lääniä kuin siinä ensimmäisessä paikassa. Copelandin mestissä. Ja nyt ihan, että olisin käyttänyt just väärään suuntaan. This is Radio Free Oregon. The truth shall set you free. Back during the American Revolution, we're fighting for our freedoms. We gained the beautiful right to keep and bear arms. The right we use to protect ourselves, our families, our property. That is, until the ever-growing federal government got scared of the people they swore to protect. Over the years, they stripped us of every gun right they could, using a few mass shootings as an excuse to curtail the God-given rights of us, American citizens. Gun control. And there went the Second Amendment, ladies and gentlemen. Let me ask you this. When all this shit went down, if every American was packing heat, do you think we'd be in this mess? Hell no. But this is how the feds wanted it. Disarming the public was just the first step toward getting rid of us all. So who did those gun laws really protect? Sure as hell wasn't us, the American taxpayers. Someday, we ever dig out of this? I want to take a poll. How about those who survived were those who had guns? This is Mark Copeland for Radio Free Oregon. Don't believe the lies. Hey, Cope, this time you got me. I'll take all the guns I can get my hands on. Ain't no one taking them away from me. Repairing. What? You scrap to repair your bike. Broach the bike and hold F. Yep, I know. Oh shit! Se tuli sen takia. Olipa hassun hauska. Nyt on näitä hulluja. Oliko siinä kaikki? Eniten ahista, mihin kuntoon prätkä. Oho, minkälainen meleease sulla on? Smoke bomb. Ripper Blade. Mine now. Joutuu kyllä koklaan. Lawnmower Machete. Nice. On niillä mielikuvitusta ainakin. Pakko sen verran antaa kevyyttä. Se menee siis täysin nollaan, niin sinne menee scrapit. Good. Otetaan tosta lisää. Poliisiauto on siellä. Ei voi olla huomioimatta sitä. Oho. Odööri saattaa olla aika mieletön, voin kuvitella. Jonkun aikaa varmaan hengannut tässä helteessä. Mennään tuota sivuobjektiveen kohti. Patithan me just täytettiin ja poliisiauto nyt ei sen kummempaa tuskin meille tarjoa. Tuolla on Nero. Oho! Joo, se on Ripper, että halusi tulla sniperiin. Noin. Tämähän on hieno mesta. Ja sieltä tulee Macheten kanssa päälle. Jumalauta. Nyt alkaakin sniperin. Sniper Wars. Tota hetki, ettei tuu melee-tyyppejä päälle. Mut tulee ihan sieltä. Mä sanoin, että se häiskä hävisi tuota puusta johonkin. Istuuko se tossa? Istu. Mikälainen bullet droppi tässä?
Trotsky, you son of a bitch. No more ambushing directors for you, huh? Motherfucker. Mutta koska meillä oli, meillä on vielä 5 patia. Ja me leiriä saadaan tyhjennettyä. Joka tapauksessa se tietää, että täällä ollaan. Miksipä ei? Mihinkä minä nyt tätä oikein niistin? Rätkä on taas. En uskalla edes mennä kaahtumaan. No niin, mikäs siellä on meininki? 1, 2, tuolla meni 3, 4, 5. Mitähän teitä siellä varmaan on? En näy friikkereitäkään lähelläni. Kellas tosta. Isompi skouppi sais olla. Tuo sivulinja pois. Kuulosti siltä, että se sattuu, jos se osuu. Kuulosti myös siltä, että pitää päästä aika lähelle. Close range modern. Goddamn rippers. I am going to kill all of you. Fuck me. You're outside. I wonder if there's anything inside that mobile medical unit. Topping off. Se meni ihan ok. Paljon huonomminkin olisi voinut. En mä tollasii lähe, kyllä en. Pitää katsoa tarkkaan nää kaiutiasi. Leiri on tyhjennetty, niin rupeaa varmaan friikkereitäkin näkymään sitten. Oho! Olisipa ollut mielenkiintoista yrittää tuota toisesta suuntaan. Tämä suunta oli kyllä huomattavasti iisimpi. Joo joo, olisi päässyt hienosti sniikkailemaankin tänne. Me mitään ruveta sniikkailemaan. Jatka kävi päälle. Silloin annetaan vähintään samalla mitalla takaisin. Upsista, mitä sieltä löytyy? Here's the generator. But where is the gas? Kyllä melkein käy hakea se prätkäkin tänne. No, pitää mennä joka tapauksessa tallentaa sen luokse. Tuo varmaan räjähtäisi tuosta komeista. Lähtisi varmaan porttikin mukaan. Mutta katsotaan ensin kaiuttimet. Pitääkö vaikka katsoa tuo
etuportin, tai sen portin, mistä nyt puolelta tultiin. Sen tuo pömpeli kanssa siellä voi hyvin niin olla kaiutin vielä. Siinä olisi bensaa. Fuel can. Missä sinä sanoit nähneessä sen generatorin? Siinähän se tojottaa keskellä ton. Ei vielä, ei vielä. Haetaan meidän prätkä ja samalla tankataan se myös. Kato, mitäs minä sanoin. Oho. Voi prätkä, mihin kuntoon sinut tänne jätettiin? Ootko sinä edes vielä kunnossa olemassa vai räjähtikö se, oliko se atomeiksi? Missä minä oikein, oliks mä täällä? Tuossa tiellä vai? Hetkinen. Siitä olisi pitänyt huomata niinkin. Hyvin oli piiloutu. Ja? Uhi, 5% vielä. Can't fix this. That should do it. Bensaakin on ihan reilusti vielä. Good. Tää on kauemmaksi tosta moposta, jos tässä nyt vielä joku hässäkkä alkaa. Nopea tsekki vielä tän mööpelin päälle, ettei siinä ole mitään. Kato, sillä rupeaa jo rinteessä kiipeilyä näkymään. Laitetaan tulille, katsotaan miten meille käy. En muuten muistanut tallentaa siihen prätkän luokse. Busted. Fuck. Here we go. And we got green lights. Green light. Damn it. That's gonna bring them all down on me. Siellä. No totta kai. Olkoon siellä. Onneksi ei räjätetty tuota porttia vielä. Ja ne siltä yli tulee, mutta jos ne kiinnostuu nyt tuosta kaiuttimesta, niin se on huomattavasti parempi vaihtoehto kuin että kiinnostus meikäläistä. Se on toinen juttu, kun niitä rupeaa tulee sitten tältä puolelta. Ai, siellä on toinenkin. No, olihan niitä sitten. Muistetaan seuraavalla kerralla taas katsoa vielä tarkemmin. Fokusta. Iron put the narrow checkpoint. You can't sleep when alarms are active. Se on varmasti ihan totta. Joskin mieluummin nukkusin hälytyksen vaikutuksen alaisena kuin sen, että Horde seisi on oven takana.
aikana. Finally! Shut the hell up! Ei räjähtänyt portti. Oli paha hyvä kokeilassakin. Come on! Kyllähän tässä oli taas useammankin päivän eestä taas tavaraa. Vitsi! Älä ota sitä, kun onpa siihen hauskaan paikka. Week safe! Tästä jatketaan seuraavana päivänä. Objektiiveja kohti. Katsotaan, kuinka monta kiusotusta on vielä matkalla. Ei se mitään, nämä on siistejä. Siistejä juttu. Yeah. Kohti päivää numero 13. Toivottavasti numero ei ole ennen. Come on.